Oulangan maa, mieleni virran vesi. On korpien kätköissä kuusamon, minun mieleni virran vesi. Kesäkuisen tultua suvessa, siellä kiuruja kukkeli pesi. Joen vapaissa koskissa kuohuvat, tuoksuu koivuissa mahlainen mesi. Se on kuuluisa Oulangan maa, jokilaaksojen siunattu kehto, siihen kuokka ei koskea saa, se on lapsuuden syntymälehto. Siellä korpien kätköissä kuusamon virtaa syntymä juurtemme veri. Sitä jylhät tunturit varjostaa, siellä kaamoksen aurinko meni. Syksyn ruosteisen ruskaan tullessa, taimen viisasti kutunsa teki. Se on kuuluisa Oulangan maa, jokilaaksoilla siunattu lehto. Siihen kuokka ei koskea saa. Se on suojelutoimien ehto. Jokilaaksojen kätköissä Oulangan on mieleni virran vesi. Suopursujen tuoksussa huumaavaa, tikan konttina kukkainen kesi. Sitä suojelutoimilla varjellaan, sitä kuullaan, katsotaan, kuvataan. Se on kuuluisa Oulangan maa, jokilaaksoilla siunattu lehto, siihen kuokka ei koskea saa, se on suojelutoimien ehto.